روشنی ترین آینده. امروز گرد هم آمده ایم نه برای پیروی از یک ایدئولوژی، نه Iranin yhteiskunta on monimuotoinen, moniarvoinen ja meillä on Iranin tulevaisuudesta eri käsityksiä, eri näkökulmia ja sitten jos jossakin tilanteessa se näyttäytyy ulkopuoliselle, ne ovat ikään kuin ristiriidassa keskenänsä, mutta me kaikki siitä huolimatta haluamme, että Iranin islamilainen hallinto poistua. Iranian people is stuck between two brutal sides. One is Iranian regime that's killing people, and the other side is the Israel and US plans to intervention and killing even more people. We believe that the independent fight against regime is the best way, without any powerful government outside of the Iran. But osoittamassa solidaarisuutta Iranin työväenluokalle ja ihmisille, ketkä tällä hetkellä taistelee sitä repressiivistä hallintoa vastaan. Mä toivoisin tietenkin, että tämänhetkinen hallinto kaatuisi ja että ne ihmiset, ketkä on siellä tällä hetkellä protestoimassa, pystyisi ottamaan vallan itselleen. Well, personally means that we are against all the suppression that happening, and we are against the government that is using force, killing people on the street when they are protesting peacefully. And we want freedom, we want democracy for Iran. And I stand with people of Iran. I stand with my friends, my family, and everyone that is there nowadays, trying for their freedom and for their right.